kaikki kunnossa. Tunkeutui. Takkia voimaa. Heitä homo volmu. Hyvä ylös. Siinä mä sitten lähdin kumoon. Nyt mä oon sitten kaatunut ekan kerran. Mä sanoin, että mä en tänä... Jumalauta. Onko toi sairas? Kun pääkin on noin turvonneena. Katso vertaa päätä, kun se on turvoksessa. Jumalauta, se on turvonnut. Ja vielä kerran tota pärstää.